Aina. Koska tää vaihtuu tätä. Täytyy... Tää on koko tän kaada. Tää on oikeesti aika hyvä. hyvä. Osoitappa mulle parempi sieltä meidän äänikirjastosta. No mä en kyllä osata kyllä. En varmasti osta. tää on hyvä. Koska tää on täydellinen. Niin. Tää on täydellinen. Tämä on, kukaansa tempaava. Hei oikein paljon tervetuloa taas uuden Lollapop-podcastin pariin, missä ratkomme teidän ongelmia. Emme ole millään tavalla ammattilaisia, mä voi kuunnella kaikista kuuntelupalveluista ja tervetuloa. Wow. Mä olin nopea. Mä olin konsukivääri. Eli konsukivääri. Konekivääri eli konsu. Kivääri. Kone kivääri. konsu. <laughs> Ei se konsukieper. <laughs> Tuhat kuppia nää kahvea vitsit, myöhemmin. Nää vitsit oli yhtä hyviä kuin tää kylmä kahvi tässä tällä hetkellä. <laughs> tai kahvi. Kaikki on tuona tähän kahviin. Mä en enää uskata ottaa. Ville ryystää vielä tota kolme viikkoa. Kolmatta litraa. Kyllä, routtu Hei, tervetuloa. Uh, ratkomme ongelmia, niin kuin sanoin. Tai siis tarjoamme vaihtoehtoista näkökulmaa. Parempaan emme pysty. <coughs> hyvin kyllä. Pur pureskeltua mutua. Kyllä, <tos> <tos> se on semmoinen, että todennäköisesti ei mitään hyötyä, mutta tsemppi. Hei, <coughs> <coughs> yritä pärjää. Kyllä, <coughs> täällä on tää. Hei, kyllä se siitä. No, kyllä se siitä. No, kyllä siitä. Okei, okay, nyt loppu helmöydy. Loppu. Asiaan. Loppa nyt asiaan. Saman tien. Sain viestin. Hei pojat, homman nimi on se, että olen 17-vuotias äijänkäppänä, olen ihastunut. Ongelmana on se, että en tiedä kuinka pyytäisin tyttöä näkemään minua ja millä tavalla sen tekisin. Olemme olleet ystäviä usean vuoden, mutta yhdessä kohtaa emme puhuneet lähes vuoteen, koska erkaannuimme yhteisen ystäväpiirin hajoamisen myötä. Noin viikko takaperin tapasin hänet juhlissa ja meillä oli kivaa yhdessä, mutta vaikuttaisi siltä, että jokin häntä vaivaa si ja siinä, enkä ole uskaltanut ottaa asiaa puheeksi. Olen jo pidempään halunnut nähdä hänet kahden kesken, mutta en tiedä miten kysyä sitä niin sanotusti sulavasti. Plus pelko siitä, että tilanteessa olisin hiljainen ja kiusallinen pelottaa, vaikka juttu luistaa Snapchatissa yms oikein wow, hyvin. Oispa 17-vuotias äijä No Noi oli hienoja aikoja. Otan, otat semmoisen niin muistan tästä mm -hmm, nyt, mm -hmm. sinä, joka tämän kysymyksen... Totta noin, lähetit, koska sitten kun olet meidän ikäinen, lähes 30-vuotias äijä, vanha ja rupinen ja ryppyinen, niin muistelet näitä aikoja kyllä erittäin lämmöllä. Muistelet, se oli huoletonta aikaa. Se oli huoletonta ja tavallaan ihanaa aikaa. Semmoinen nuoren miehen ihastuminen. Se on, siinä on jotain niin puhdasta. – En mä tiedä. – Onko puhdasta? – Ei kyllä varmasti ole. muuta kuin puhdasta. Se on aitoa. Se on tosi rakkautta. Se on tosi rakkautta. – Ville, se on vain ja ainoastaan lihallisia himoja, mitä A, siinä okay. on 17-vuotiaan Minulla itselläni oli vain tosi rakkausasiat mielessä silloin. – Selvä. – Olin pelkästään rakkauden asialla. – Okei. Okay. No, tota. me ollaan puhuttu tästä, että kaveri kaveri, niin kuin, no, kaverijutut on ollut tässä tapetilla ja aikaisemmissa jaksoissa ja sitä kautta, mitä jos se vaikka syvenisiin siitä sitten semmoiseksi, että hei, miksei me vaan oltais kimpas. Mutta nyt on, jokin on vaivannut, kun ollaan nähty. Siis onko ollut vaivaantunutta? Mm. Ja ilmeisesti niin kuin kuitenkin oli jokin. joku vuoden tauko siinä. Vuoden tauko, se nähtiin pitkästä aikaa ja sitten sitä toista sitä tyttöä on vaivannut jokin, mutta asia ei uskallut. Tuo... sitä on vaivannut. Onkohan sitten mikään on vaivannut oikeasti? Niin, luulet sä vaan, että mm. se ei ollut nyt vaan se vuoden jälkeen ihan samanlaista kuin silloin. Niin, että sulla on ollut jonkunnäköiset ennakko-oletukset siitä, että kaikki jatkuu siitä, mihin jäi periaatteessa. Niin. Että sen, ja se sitten on tuntunut siltä, että sitä on vaivannut joku. Vuosi tuossa iässä. On se, on, se on aivan, se on valovuosia. Niin on, niin on. tapahtuu niin paljon. Joo. Kroppa muuttuu, aivot muuttuu, sitä niin kuin kiinnostuu ihan eri jutuista ja, ja, ja kokee kaikkea. Joo. On haavoittuvainen. Joo, ja jokainen kokemus, minkä saat tuollaisessa nuoressa iässä, saattaa olla semmoinen mullistava. Taikka se kuitenkin niin paljon uutta koetaan ja äh, niistä niin kuin opitaan ja sun menee koko aika eteenpäin. Mieli saattaa muuttua ja järkkyä ja kaikki. Tässä siesä nyt on jo aika paljon kokenut kaikkea, joten on ehkä jollain tavalla stabiilimpi. Mm. Ja se niinku persoona on vakiintunut ehkä mm. jollain tasolla. Vain boomer-jutut, mutta boomerithan aina puhuu siitä, että ennen vanhaan piti lähettää kirjeellä ne tunteet sinne perille tai sitten jossain lavatansseissa pyytää tanssimaan. Mutta siis me nyt ei ole niin vanhoja, mutta. Kyllä se nykypäivänä on hyvin helppoa varmasti niin kuin myös erehtyä, kun on kaikki Snapchatit sun muut, missä viestitään mm. jatkuvasti, ja mixed signals on varmasti ilmassa, eli on mm. hyvin ristiriitaisia semmoisia, että tarkoittikohan toi tolla nyt oikeasti yhtään mitään vai? Mutta jos siellä nyt kuitenkin Snapissa juttu laulaa, mm. niin miksei se voisi ihan jossain kunnollakin jossain kun näette. mutta toisaalta kuinka monella laulaa juttu senäpissä ylipäätään tänä päivänä ollaan koko ajan vastaamassa kaikilla että kuin mitä tehdään. niin joo. niin kiire, että striks, niin On niin kiire, että niin puhua tämmöisellä niin niin täs niin NF? niin on Tässä Katon NF. niin niin tämmöisiä lyhennettyjä vastauksia? Tästä minuutin jos juttu pistät, niin kunnon rehellisen viestin. Ei, sä, siis mikään ei ole niin hienoa kuin supliikki mies, joka kertoo rehellisesti sen tunteistaan. Niin. Ja pitkästi ja, ja perustellusti. Ja jos te ette vuoteen ole periaatteessa mm. tekemisissä, ja su, sulla edelleen, sä haikailet. alusta, kerrot kunnon novellin, pistät sille mesissä. Tai en mä nyt tiedä, mikä, mikä nyt on, se. Snapchatissa se varmaan häviää. Se häviää saman tien se viesti, on semmoinen palvelu, missä se, se näkee sen ja se jää siihen, että se voi prosessoida sitä oikein kunnolla. Kerrot vaan rehellisesti sun tunteista mm. ja sun fiiliksistä, ei tarvi olla varma niistä tunteista. Voi sanoa niin kuin fiiliksistä nimenomaan, että hei, mulla on aina ollut kivaa sun kanssa jotenkin aina tuntunut siltä, että äh, sun kanssa on ollut tosi kivaa. Mulla on semmoinen fiilis, että meistä voisi tulla ihan... Äh, että et tässä on potentiaalia joksikin muuksi myös. Äh, pitää niinku osata kertoa niistä tunteista, hyvät nuoret miehet. Kyllä. Eikä vaan sille tykkään susta. Mm. Olette nuoria, oletan, että samaa ikää. Maailma ei taas siihenkään kaadu. Ja jos sä vuoden jälkeen jo, niin mun mielestä se on musta sitoutumista ja se voi olla myös sellainen asia, mitä se toinen arvostaa, että wow, sä oot vuoden mua miettinyt ja näin. okei, se voi olla myös vähän ahdistavaa. No voi olla, mutta, <laughs> mutta ei, ei, toisaalta sitten taas ei. Niin. Mä sanoisin, että hän ansaitsee rehellisen, rehellisen tota palautteen, että näin on käynyt ja, ja sä ansaitset myös siihen sen vastauksen, jotta sä voit käsitellä sen oli miten oli, niin sä saat sen käsiteltyä sä voit jatkaa sun elämääsi. Tässä on kuitenkin aika hyvät Niin, Se on fiidi fiidi. Se on fiidi fiidi plus, että et ole vuoteen nähnyt ja, ja muuta vastaavaa. Ja jos häntä muutenkin vaivaa vai, joku, niin ehkä tämä on tapa myös saada tietää, että jos hänellä on vaikka ollut joku parisuhde tai, tai jotain sääntöjä, mikä niin, vaivaa, ja sä oot se laastari, niin. joka pelastaa. <laughs> Ei, mutta siis joka aina näissä jutuissa pitäisi vaan niin uskata sanoa. Siinä, ja varsinkin Siis ei nyt heti tarvi sanoa, jos vähän tuntuu ihastuvan johonkin. Mm -hmm. Mutta varsinkin, jos on pidempään pohtinut asiaa ja tuntuu siltä, että se tyyppi voisi olla itselle mukava tyttö- tai poikaystävä, niin mun mielestä kannattaa niistä ihastuksista aina sanoa. Jos se, jos se tuntuu siltä, että tästä voisi tulla jotain. Koska aika useasti se voi antaa, voi antaa mahiksen. Mm -hmm. Tai varmasti voit saada mahdollisuuden, kun... Tuota noin sanot ja myönnät ja kerrot rehellisesti sun tunteista, tunteista ja fiiliksistä, niin sit sitä voi katsoa, että tulisiko siitä jotain. Vai onko parempi olla kavereita vaan. Tämä 17-vuotias kundi on jo pidempään halunnut nähdä hänet kahden kesken, eli mä arvostan kyllä sitä, että haluaisi ehkä kahden kesken jutella siitä. Ja, mm. ja niin siinä se on tosi rohkeeta ja siinä on ihan eri merkitys kuin laittaa snapis, Juu. moi, on ehkä ihastunut Pakko myöntää, että omat tämmöiset rakkauden tunnustukset on aina mennyt jonkun mesen kautta. Joo, on, on. Mesen tai Se on helppo keinoa. Se on turhan helppoa. Niin just messengeri, Facebook, joku viestillä useasti. On se vaikea sanoa kasvatusten. Se on vaikea, siis varsinkin jos uskallat. Mutta toisaalta, jos sanoo kasvatusten, niin sit tavallaan Sitä, sen kun... huono puoli on se, että tai se vastakkainen osapuoli ei pysty rauhassa ehkä prosessoimaan sitä, pohtimaan sitä. Mm. Ja se voi olla kiusallistakin. Siitä voi tulla vähän kiusallista ja sitten se menee vähän siihen, että se tilanne menee jotenkin kiusalliseksi ja sitten se vasta kotona vasta pohtii sitä kunnolla. Mä voisin kuvitella, että tässä käy näin. Joten ehkä kannattaa niin kertoa niistä omista fiiliksistä jollain viestillä, ja sitten sen jälkeen näkee se tyyppi. Mm, mm. Hän kysyy tässä myös siis sitä, että miten sitä kysyisi sulavasti, että nähdään. Ah niin, siis se, se ei halua ehkä tunnustaa, mitä suutta rak suutta rakkautta, mm. vaan ehkä että niin miten nähdä. ensin nähdä ja sitten niin tunnustella Kattoo sitä, että mitä niin, sillä mi kuuluu. Ja. Niin, ja sille, että millaista se olisi. Sekin se, on ihan fiksua. Mm. Siis, häntä siis pelottaa se, että siinä tilanteessa se olisi hiljainen ja se olisi kiusallinen. Mutta mun mielestä voisit niinku verrata siihen, että mitä se oli silloin vuosi sitten, kun jaettiin niin. ne kaveriporukat. Ehdota sille jotain semmoista, mitä te teitte silloin aina. Niin, ja siis mä muistan mun, ehkä ei sitä voi kyllä sanoa edes mm. mutta siis se oli oikeasti semmoista, että meessä mesessä sanottiin, että voi vitsi, tykkään susta vähän. Mm. sitten sit kun nähtiin. Ja se oli kyllä todella kiusallista. Sitten se vaan romahti se Se ei Tiesekaan. koskaan Joten se, mutta sitten taas ei se, niinku se ystävyys siihen päättynyt. Niin. Elämä jatkui. Ja se voi olla alkuun oikeasti aika vaikeaa, mutta sitten sille kyllä jälkeenpäin osaa vähän en ehkä naurakin. Se on oikeasti aika hauska muisto ehkä sitten joskus. On. Joo, se on ihan hauska muisto, että voi vitsi, että olikin jotenkin kiusallista. Mm. Mutta sitten se on ihan tavallaan luonnollista, varsinkin jos molemmat tykkää toisesta, niin saattaa olla just semmoista tosi kiusallista se. Yeah. Mutta sitten just, että siinä tilanteessa jälkeenpäin sitten ehkä voikin viestillä laittaa viesti, että itse oli vähän jotenkin kiusallista. Mm. Et ja niin kuin nauraa sille jutulle. Yhdessä nauraa. Yhdessä mm. nauraa sille, että, että vitsi, olin ihan ujo tänään, mm. sori siitä tai jotain, tiedäkö. Ja se on niin kuin molemmille tosi luonnollista, varsinkin jos, jos se on tota, kans vähän ihastunut suuhun. Tälläkin hetkellä joku tuolla tulee friendzone mutta elämä jatkuu ja sitten ne voi nauraskella sille joskus. Joo. Ei siis se ei ole maailmanloppu. Ei, ei ja olisi se nyt vähän hölmöö, että jotenkin pitää katkaista välit sen, joskään, takia, niin. sen takia. Totta kai ehkä saattaa olla semmoinen pieni tauko siinä kaveruudessa, ei ehkä viitti nähdä nyt niin tota, saman tien tai mm. Siinä on jännitettä ilmassa, että onko tämä um, vähän kiusallista on, ja outoa, mutta te teette siitä outoa itse, jos tommoseen tilanteeseen ajaudutte. Ja Kyllä sitten pääsee yli. Pääsee ihan varmasti. Mä sanoisin, että miten smoothisti. Mun mielestä aina pitää olla rehellinen. Niin laitat smoothisti, jos sä haluat, niin sä voit valita, että tässä on kaksi tietä siihen, että miten sä saa semmoisen periaatteessa motiivin sille, miksi te voisitte nähdä. Ensinnäkin se, että sulla on ikävä sitä, mitä te olitte sillä vuosi sitten friendien kesken ja näin. Sä voisit ehdottaa tätä, mitä te olette aina tehnyt ennenkin. Ja sitten toinen se, että sä oot ehkä huolissa siitä, osoitat sen, että sä oot huolissa, siitä, että onko sulla kaikki hyviä, että olisi siisti ja vaihtaa kuulumisia ja niin kuin, mitä kuuluu. Ja sitten mm. siinä niin kuin sen lomassa tunnustella tilannetta ja antaa se mennä omalla painollaan ja sitten olla silleen, hei, by the way, alakko. <laughs> Yhtäkkiä hei. ei, mulla oli täällä tämmönen viesti. Hei, alatko? <laughs> Alaks ole. Alaks. Voidaanko olla kimpas? Mm. Joo, toi on itse asiassa ihan hyvä vinkki. Mm. Kyllä se niin vähän ehkä tunnustella just. Mutta mm. rehellinen, kerro sille, että vitsi, että muistatko silloin joku hauska yhteinen muisto, insert tähän väliin ja sitten, että pitäisikö nähdä. Jep. Olisi kiva nähdä jutella vanhoista ja ylipäätään olisi kiva vaihtaa kuulumisia. Kyllä. Pitäisikö käydä jossain? Just näin. Ja mäkin olen siis koen olevani paljon sulavampi ja tuun helpommin toimeen just kirjoittamalla jossain viestintäpalveluissa. Ja livenä on tosi paljon ujompi. Mutta Joo. se on taas semmoista, että jos se kemia kohtaa, niin kyllä se siitä, kyllä se siitä sulaa se jää. Juu, ihan varmasti. Ja tässäkin on kuitenkin sitä yhteistä historiaa ja on hengattu paljon yhdessä. Niin just näin. Se voi olla aluksi hankalaa, jos, se, jos ne tilanteet on ollut semmoisia yhteistilanteita. Mm. Ehkä, että on ollut vähän muitakin siinä ympärillä, niin sitten pitää eka vähän totutella siihen, että onkin tämän henkilön kanssa kahdestaan, mutta kyllä se siitä sitten omalla painollaan Juri. ihan varmasti lähtee rullaamaan ja varsinkin, jos löytää, sitten kun löytää, näkee ja jatkaa sitä jutustelua sitten siellä ää, snapissä. ja sitten pikkuhiljaa alkaa muotoutua semmoisia omia inside läppiä niin sitten se on aina, aina käy helpommaksi sitten se kahdesta hengailukin. Nimenomaan. Tsemppiä siihen. Tsemppiä äijä. You can do it. Joo, joo. Sä oot rohkea mies. Miehen alku. Joo. Seuraavaksi. Rr, eri romanssi unessa. Tämä on, tämä on todella kiehtova. Nyt <coughs> on haipit päällä. Onko parempi, että pitää salaisuutena, jos parisuhteessa oleva mies pussaa tai jopa suutelee toista naista unessa? On muutaman vuoden yli parikymppinen mies ja on onnellisessa parisuhteessa tällä hetkellä naisen kanssa. Joskus näen hämmentäviä unia, jossa on mukava joku toinen, mukana joku toinen nainen. Useimmiten se on ollut joku täysin tuntematon ihminen mulle. Ehkä joskus vanha tuttu ja joskus jopa eksä, mutta harvemmin. Useimmiten siis uusi fiktiivinen naishenkilö. Näen tässä pari päivää unta sellaisesta tilanteessa, jossa olin kavereiden kanssa tullut autioon baariin, jossa on naispuolinen baarimikko. Siinä kavereiden kanssa juteltiin niistä, mitä nyt pari pöydässä jutellaankin tuoppien ääressä. Yhtä, yhtäkkiä me ollaankin sen baarimikon kanssa tutustuttu jollain kumman tavalla niin lyhyessä ajassa, niin että se pyytää minut ja mun kaverit eri pöytään, jossa me syö muun muassa sen tekemään lihapyrnososen laatikko. <coughs> ja loppujen lopuksi, kun me lähdetään sieltä kirjaimellisesti sekä kuvannollisesti sineltävän hämärästä tyhjästä baarista, niin tämä nainen sanoo mulle jotain flirttailevaa ja käskee antaa sun huulille. Toi on yksi mun random pusuunista. Ja pari kertaa on aikaisemminkin ää, on nähnyt unta siitä, että muun antaa pusun vaikka reaalielämässä on onnellinen parisuuden yllä. En ole kertonut mun kumppanille tästäkään, eikä myöskään siitä, että mun välirikossa oleva välillä ilmestyy mun unin korjaamaan meidän välit pitkin hampain. On omasta mielestä kokenut sen hämmennystä aiheuttavaksi tekijäksi, mutta mitä mieltä paneelin pojat on siellä tubessa? Hmm, missä? Mulla on tähän kyllä vastaus. Sulla mutta, on vastaus, onko se oikein? Ää, tota noin. Näetkö sä unia? Mä näen tosi harvoin Muistatko unia. omia unias? Todella harvoin, mutta todella outo uni. Unen, todella oudon unen näin 24 h streamin jälkeen, kun oli pitkät, pitkät 13 tunnin unet ja rem, rem unta oli aivan liikaa, niin mähän olin jossain aivan psykoosessa. En ikinä usko, minkälaisen unen mä näin. No. Me oltiin jossain laskettelukeskuksessa ja se oli Suomessa. Musta tuntuu, että se jotenkin projisoituu mulle siitä, kun me oltiin vähän aikaa sitten elle Sastamalassa mm, mm. Siinä on laskettelukeskus. Ja arvaa, kuka siellä tuli vastaan ja kuka sitten oli vähän niin kuin omistajia, osa niitä omistajia siitä paikasta. No. Tuli kättelemään meitä, kun oltiin vuokraamassa suksia. No. Jumman kautta Bailinda Julia. <laughs> Bailinda Julia kätteli. Mä olin vaan, wow, uskomatonta, että sä oot täällä Duunissa. Ja se oli todella outoa. Ja se niin kuin selvisi, että se niin omisti sitä paikkaa, että yli sen vanhemmat omisti ja sit se oli kanssa niin Ja sit se oli sen poikaystävänsä Flavion kanssa siellä. Oli todella mausteista menoa. Ja siis sit Ai se, so, sit mä muistan, Ja sitten se vaan niin kuin esitteli, ja kiva nähdä vihdoin viimein. Sitten hän ajeli jollain vesijetillä siellä, vaikka oli niin kuin talvi. Ja se oli todella outoa. Mä en näe ikinä unia, mutta tuommoista mä näin. Linda mä, mä, en, mä en ikinä muista mun unia, ellei mä herää kesken sen unen. Varmaan aamulla, jos heti vaan pistäisi mieleen, että mm. mitä on nähnyt, mm. niin sitten mutta tosi harvoin niinku, ne jää oikeasti mieleen, Joo, koska niin. sitä pitäisi vähän harjoitella. Mutta mä en, sitten taas niinku, oma puoliso näkee tosi paljon unia, ja minusta unia sitten se niinku syyttää mua niistä, <laughs> mitä mä oon tehnyt niissä unissa. <laughs> Onko se jotain kauheata? No on jotain ihan kauheitakin ja <laughs> siis vitsi, että No. Ei, jumalan kautta, ei unille anneta mitään merkitystä. Ei, ei. Mun mielestä ei mitään sana-arvoa tai painoarvoa. Ei, niillä ei ole mitään merkitystä. Sä et pysty hallitsemaan sun unias. Onko se tapahtunut jotain sellaista, mistä voi oikeasti olla vihainen niissä unissa? Siis en mä tiedä, siis aina jotain, siis ne on ihan jotain järjettömiä. Okei. Okay. Siis mun mielestä niille ei kannata antaa yhtään mitään arvoa. Ja se, mitään, niin kuin, siis, pelkääkö hän, että se voisi tapahtua oikeassa no, maailmassa? Joo, tyyli. Ja. ja tässäkin tapauksessa niin pelätään, että mm. merkitseekö tämä nyt jotain? Yeah. Onko tällä unella joku syvempi merkitys? No eipä ollut. Vai oliko tällä sinun unella joku merkitys? No siinä ei varmasti ollut. Mutta... Pitäisikö sun nyt keskustella tästä jollekin? Mun pitäisi varmaan Bailin jollekin Jolielle kilauttaa, että omistatko Ei. osakkeita. <laughs> ootko, ootko oikeasti omistaja? Mun mielestä sä näet, mitä sä näet. Ja miksi, miksi et kertoa? Koska siitä saattaa tulla vaan niin paha mieli sille toiselle. Niin. Ni, miten sä nyt sun tunia? Mm. No enpä tiedä miksi. Niin siihen on tosi vaikea kyllä varmasti vaikuttaa. Joo mä en uskalla sanoa juuta ja jaata tuohon, koska ihan varmasti on ihmisiä, jotka on, on, niin hyvästikin unia. Mm. Ja osa saattaa uskoa, että niillä on merkitys, mutta saat sitä mieltä, että ei. No on kyllä sitä mieltä. Mä, ei, mä en, jaksa. Mä en jaksa tätä, tätä niin kuin, että hei, miksi? mä olen varmaan joku traumat saanut, kun oon joutunut itse olemaan että miksi sä nyt teit noin sun tässä mun unessa? Se voi no, olla. anteeksi nyt, mut en ole kyllä tommonen oikeesti. <tuh> Sori nyt vaan, Mutta ei kyllä oikeesti. Okay, so. Niinku tässäkin sanottiin, olen onnellisessa parisuhteessa, mutta näen unia. Rannan mitä pusuuni. jos ne uu unipusu? Oh my God. suhteeni on ohi. Miksi olen tällainen keta? Minä olen paha ihminen, koska näen tällaisen unen. Eli mitä mieltä sä oot? Olisit sä sun jollekin puolisolle tai tyttöystävälle todella vihainen, jos en. se näkisi vahingossa en. tuommoisen unen? En, en olisi. Olis. Ei se ole niin kuin sillä, että sä olet kaukosäätimen käteen mm. hei, otanpas tuosta tv kanava 303. Aha, täältä tuleekin tämmöinen eksäuni seuraavaksi. Katonpa tämän kolmoselta. Ei se mene Se ei mene noin oikeasti. Et se on vain jotain randomia oman mielen temppuilua. Se nyt vaan jostain ottaa voi käsitellä, niinku, Se voi siis käsitellä jotain sun ja muista jotenkin tolleen oudolla tavalla. Ei ole syytä huoleen. Se ei ole sun se, alitajunnan tapa yrittää sanoa, että palaa yhteen. Eksesi. Tiesitkö tämän, että mun, mun käsittääkseni unissa sä et näe ketään sellaista henkilöä, jota sä et olisi oikeasti nähnyt? Joo, mä tiedän, oli olin kanssa oikeassa sanoa u sen kohta. Uni-maailma on tosi jännittävä maailma. On. on. Öö, mutta kyllä, mulla on semmoinen fiilis, että mä olisin nähnyt sellaisia, niinku, joita mä en tunnista. Joo, ne on sellaisia, jotka sä oot rekisteröity. rekisteröity. Niin se vaan on, että sä oot joskus jossain vaiheessa elämää nähnyt, sä et ikinä voi sinne muodostu, niin luoda täysin uutta ihmistä, mm, uusia kasvoja, mm. vaan sä oot nähnyt ne kasvot joskus jossain. Ja me kuitenkin nähdään vaikka päivän aikana aika monta kasvoa, jos me mennään vaikka kaupungilla. Joo. Että se niitä mielee, mieleen, mutta jotkut saattaa jäädä paremmin mieleen, jos se on jotenkin erikoinen ja sit sä saatat muistaa ne myöhemminkin ne kasvot, mm. mutta 99,9 prosenttia niistä kasvusta vaan menee jonnekin. Niin. Sen kun vitsi, kun keksit tässä semmonen joku tota noin, laite, mikä jotenkin visualisoisi ne unet. Se olisi, ihan, se olisi se olisi niin pelottavaa hienoa. myös. Se olisi tosi pelottavaa, mutta se olisi ihan sika mielenkiintoista. Kyllä vitsi, joskus ärsyttää oikein herätä unilta. Mm. Just löytää se jonkun aarteen sieltä meren pohjasta. Kyllä tämä mm. niinku, vitsi herää ihan. Kyllä niinku, siis kerran näin sellaisen unen. Mä heräsin siihen. Mä luulin, että mä olin kuollut. Mm. Siis oikeasti joku tyli ampumua tai jotain. Se on ihan kauheata. Sehän menee niin, että jos sä vaikka tiput kalliolta mm. tai jotain korkealta mm. kohti maata, ja sä herät aina ennen kuin sä osut siihen maahan. Joo. Mut jos sä osut siihen maahan, niin sä kuolet oikeesti. <tuh> Mitä? Joo, se on niinku juttu, uskomus. Jos sä niinku kuolet unessa, niin sä kuolet oikeesti. Mä siis, mä näin semmosen unen, missä mä niinku kuolin. Niin, munkin joskus. mielestä mäkin olen ehkä nähnyt tommosen paljon. Mä oon nähnyt kerran tai pari. Joo. Ja se oli ihan sit aivan kauheeta. Joo. Joo. Mut sitten mä niinku heräsin, että ei saakin, mä oonkin elossa. Mä oon siis mä oon herännyt unissa siihen, että mä itken. En tiedä miksi, mutta mä oon herännyt siihen, että mun silmät on ihan määrät, että mä oon unissa itkenyt. Mä oon ihan se vaan siitä, kun joskus nukkuu ja saattaa olla vaikka kyljellään, niin silmähän mm, vähän vuotaa ja mm. näin. Mutta tuntunut pari kertaa, että oon herännyt siihen, että ois itkenyt, mutta ei muista siitä unesta mitään. Joo. Tosi harvoin mä muistan, mutta mun on pakko palata siihen, kun sä sanoit, että uni ei voi hallita, niin kyllä jollain on se taito, että ne pystyy hallita Niin, unia. Siis sitä pystyy harjoittelemaan palveunen niin. jotenkin hallitsemista. Niin. Si siihen oli jotain tapoja. Mutta kyllä se kuulostaa aika vaikealta. Pitäisi jotenkin ilmeisesti valveilla ollessa niin kuin jotenkin harjoitella sitä ja tehdä jotain tiettyä juttua mm. useasti ja sitten kokeilla sitä siinä unessa. Jollain tavalla. Kyllä mä enkin muista, että mä oon joissain unissa jotenkin ollut silleen hallinnassa. Että nyt hei vitsi, mä lähden tonne ja teen näin. Ja... Okei. Okay. jotain hämäriä muistikuvia tuommoistakin unista. Joo. Mutta tässä tapauksessa mä uskon, että näitä ei ole hallittu itse, että on joku baarimikko mm. vähän ruvennut flirttailemaan. Musta tuntuu, että ne on vaan siis sun mielen temppuja. Sä, sä, oot kuitenkin onnellisessa parisuhteessa ja muuta, niin ehkä sun aivot vaan kehittelee sulle jotain vaihtoehtoista niin todellisuutta, missä sä voisit ehkä olla. En mä tiedä. Mm. Onko tuossa mitään pahaa? Musta tuntuu, niin kuin Ville sanoi, sä pääset helpommalle, jos et sä sano siitä. Se on semmoinen juttu, mikä tuo ihan turhaa kitkaa sinne kotiin. Varsinkin, jotenkin jos se kun se toinen ei... ottaa sen niinku niin tosissaan. Jos se ottaakin sen tosissaan. Niin, koska ei toi ja merkkaa on... mitään. Ja siis aina tuommoiset etenkin jotain eksää kohtaan, niin se, se voi kyllä se joo. Käärme nousee sisältä ja sihisee sinulle. Kun jotenkin, kun se ei merkkaa mitään. Se ei oikeasti merkkaa mitään. Mm, tässä hetkessä. Joo. Ihan turhaan niin soimaa itseä ja jotenkin sen tuommoisen asian, kun kuulet, niin otat ehkä tosi raskaasti alat miettimään. No miksi sä nyt tuommoisia näet? Niin, se toinen miettii sitä omia mm. puutteitaan mm. ja niitä, miksi mä riitä? Yms. Niin, kun sä tuommoisista haaveilet. Niin, sehän on Monen haaveilet. haaveilet ja un, unet on menee valitettavasti niinku välillä sekaisin. <laughs> Tää. Sitä niinku syytetään, että sä näet unia tosta, niin sä niinku haaveilet siitä silloin. Kokemuksen syvä rintaääni täällä. Ei. No ei, <laughs> ylisee. Ei, <laughs> mutta siis ei, mun mielestä noita unia. Mm. Niinku varsinkin, koska o-, o oma puolisena keväällä siis aivan maailman ihmeellisimpiä unia minusta. Ja sit se kysyy, se että voi hei, omia. miksi sä nyt noin teet sitten? Niin. Älä niin. oikeasti oikeesti ne tuntuu varmaan niin todelta sitten. Niin. Kyllähän unet välillä tuntuu. Se on välillä tosi pelottava. Niinpä. En tiedä. Musta tuntuu, että nyt annat olla vaan. Jos sä oot onnellisessa parisuhteessa, niin pidä se onnellisena, äläkä sano mitään. Joo. Tämä on sun ja meidän salaisuus nyt. Joo. Älä kerro. Älä kerro. Ja ei... Kiinnostaa tietysti kuulla myös, jos joku on kertonut jotain tämmöisiä. Mm, miten juu. niin kuin tämmöisessä vastaavassa tilanteessa, niin miten se oma vaikka kumppani on sitten suhtautunut? Joo, joo, joo. Siis kyllä, niin kuin Itä just mielelläni kyllä kerran, jos näen tosi oudon unen. Niistä on mielestäni hauska keskustella, mutta on. aika harmo niitä, niitä muista. Oletko vielä ikinä lukenut unikirjaa? sanonut sieltä, että mitä jokin asia. En, en ole kyllä. Mä, mä oon, on, niin. mä oon muutaman kerran mun äitillä on semmoinen, se on saanut se jostain tai jotain. Ja silloin kun mä asuin siellä vielä, niin mä lueskelin, mutta en mä tiedä osuuko ne. Ne on vähän niin kuin noi Niin on. Tosi semmoisia ympäripyöreitä. Tämä tarkoittaa sitä, että joku tulee elämääsi varallisuutta, tragedia, en mä tiedä. Onko osunut ikinä? En osaa sanoa. No ei. Kiinnostaisi kuulla myös se, että onko tämän kuuntelijoilla semmoisia uskomuksia, niin uniin, että onko ne merkkejä, onko noita ne ennustuksia? Taita. Niin, noita tapauksia on aika paljon. Mm. Mutta mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että niinku mieli jotenkin sitten, kun sulla on se tapahtunut, niin jotenkin saattaakin jotenkin muljahtaa ympäri. Sitten jotenkin luulet nähtee, nähneesi sellaisen unen. Voiko käydä näin? Voi oikeasti olla. Sillä, että sä et ole oikeasti sitä nähnyt, mutta sit sä jotenkin siinä hetkessä se tuntuukin jo, jostain syystä tutulta. Ei vitsi, mä näen tästä unta. Deja vu moment. Se on myös mielenkiintoinen ilmiö. Glitch in the Matrix. <laughs> se oh. tarkoittaa sitä, eikä mitään muuta. Ei mitään muuta, okei. Okay. Interesting. Joo, mä oon sitä mieltä, okei, pistä tälle, älkää ylianalysoiko niitä unia, ihan oikeasti. Säästätte mieli pahalta. Tämä on minun vinkki. Minä en tästä, tästä minä olen järpää, enkä sano mitään muuta. Ne on mun mielestä vaan hauskoja unia, ne on unia, pitäkää ne unina. Mitä sä sanot? Pitäkää unina, joo olkaa varovaisia just tämmöisissä tilanteissa kuin tässä. Mm. kannattaa vähän katsoa, että sanonko. Niin. mun mielestä se voi tuoda vähän turhaa jäykkyyttä. Niin vai? Tai sä sanot sun friendille, että tapoin sun unessa. Sitten se voi olla vähän silleen, wow. Sitten ei enää kuulukaan friendistä. Mitään. <coughs> niin. Mitäs näin on käynyt siinä viime viikon jaksossa, muistaakseni oli se kaveri, joka ei enää vastannut viesteihin. Niin. <coughs> <coughs> on kertonut sitä unesta. <coughs> wow, wow, apua. Okei, viimeinen, mutta ei missään nimessä vähäisin. Inti-juttu. Täällä on tota puhetta siitä, että mitä pitäisi tehdä, kun haluaisin mennä siviilipalvelukseen armeijan sijasta, mutta suvussa on vahva armeijatausta. Vasta on, vastaus on, no mene siviilipalvelukseen. Mm. Tee mitä itsestäsi tuntuu parhaalta. Jos se Inti ei ole sulle oikeasti yhtään sun juttu, niin kuin ei varmastikaan monelle ole. Niin ei ne oo pakko oikeasti mennä. Se on vähän vajettavaa. Se on juttu. ehkä niin siinä hetkessä, sit kun sä, sä oot siellä siviilipalveluksessa, niin sä oot vähän silleen häpeissä. Mutta hmm. katsotaan parin vuoden päästä, kuka ei edes muista koko asia. Se on yksi semmoinen vaihe vaan sun elämässä, joka menee aika nopeasti ohi sit loppujen lopuksi. Siihen siviilipalvelukseen liittyy tosi paljon semmoisia stigmoja, just ensä, että se on, mulla on heikoille ja muuta vastaavaa, mutta mä en ihan sata prossaa oikein hiffasta. Öö, Miksi se on näin siis? Niin, tota, ei siinä, siis mulla on itsellä ollut ihan sama tilanne. Minun isovanhempani tai iso isä, on sotilasmestari. Ja si siitä on <laughs> niin kuin pienestä nuoresta iästä niin kuin asti kyllä sitten, että sit, kun sä meet armeijaan. sähän menet. Ja sähän menet. Se on niin ei, ole, ei edes puhuta siitä toisesta vaihtoehdosta mm, mm. ja tota, se on tietty paha paikka, jos se ei yhtään... Se on se, meidän Suomen kulttuurissa tavallaan, on, se, on, se, on, leivottu, se, se mm. on leivottu sinne ja musta tuntuu, että siinä menee muutama kymmenen vuotta, kunnes se suhtautuminen alkaa muuttua. Se on nyt muuttunut tosi paljon. Joo, se on muuttumassa massa Joo. aika paljon. Siitä puhutaan nykyään ihan eri tavalla ja armeijasta on jäänyt simpotukset, muut vihdoin pois ja tuommoiset asiat, mitkä on ollut niin kuin ennen vanha, semmoisia, mitkä teki siitä ihan niin kuin monille tosi kamalan kokemuksen. Joo. Ja tietysti sitten on aina se porukka, jotka huutaa, että ne, jotka inti, ei kestä herätyksiä, on ihan pullamössöä ja muuta. Se on mun mielestä ihan turhaa, se on ole mm. siinä keskustelussa, vaan se, että mikä sua kiinnostaa, mitkä on sun arvot. Monethan menee mm. omien arvojen vuoksi sinne siviilipalvelukseen ja Musta se on ihan tarpeeksi hyvä syy. Hän ei erotellut tuossa viestissä mitenkään erityisemmin, että miksi haluaa sinne, mutta paine on selkeästi niin kova, että ehkä senkin takia voihan mm. se olla semmoinen niin oma keskisormen näyttö sille suvulle, että haluaisi mennä vaan, koska siellä on aina puhuttu siitä, että sinä menet sinne, sinusta tulee tämä ja tuo. Joo, ja siis ää, ei siinä siis itselle. Intti oli hyvin erikoinen kokemus, siellä oli Ehkä niin se olisi ollut kivempaa, jos ne tupakaverit olisi ollut kivempiä. Siis ei nyt siellä oli paljon tosi kivoja tyyppejä, mutta sitten siellä oli muutama hyvin erikoinen tapaus. Ja se on mielenkiintoinen paikka siinä mielessä, että sinne vaan joutuu kaikki ihan erilaisista lähtökohdista. Sulla ja... ei ole niin mitään yhteyttä niin. Kaikki on ihan eri puolelta Suomea ja et sä et niin kuin, ei mitään yhteistä. Se, on, kyllä se sieltä, on, vähän pelottavaa. Se on kyllä, se oli pelottava päivä ja kuumottava mennä sinne. Ja, mutta tota, Onko sulla sitten ollut jotain sellaista, mitä sulla on jäänyt käteen armeijasta? Tai mitä sä oot oppinut siellä? No, en tiedä, onko mitään. Mm. Aina puhutaan siitä, että pojista miehiä ja niin edelleen niin. oppii arvostamaan niitä hereilläoloaikoja ja saa semmoista säännöllisyyttä ja malli mm. mallikansalainen. Mä nukun edelleen ihan päin persettä ja muuta. Ei, se, niin kuin, ei siitä tullut mitään mulle. Se oli mulle niin. oli ihan kirjoitusta kaikki tommoset. Ei mulla ollut mitään ongelmaa niin kuunnella käskyä. Jotkut tosiaan että mä en pysty kuuntelemaan käskyä, en voi mennä. Joo, mulle mulla se ei mikään ongelma. On. Just, just, luin Kimi Räikkösen sen kirjan, mikä on tullut, niin, niin tota, siinäkin Kimi Räikkönen on sellainen ihminen, joka ei voi ottaa koskaan käskyjä vastaan. Sen takia se oli vähän hulivili Kyllä, se siitä selviytyy ihan hienosti. Ja, ja niin kuin, kyllä, kuka tahansa nyt voi kuunnella, niin se on vaan asenteesta kiinni. Niin. Ja niin elämässä kaikki, niin kuin, mitä tulee vastaan, on asenteesta kiinni. En mä usko, että armeijaa tarvii siihen opettamaan mitään. Monille siitä on varmasti hyötyy. Monille varmasti löytyy uudenlainen suunta. Moni voi löytää siitä itselleen myös ammatin. Voi jäädä töihin niin. sinne ja muuta. Monille siitä on varmasti hyötyy, mutta se yleinen niin kuin, suhtautuminen armeijaan ja sen touhuihin on, on, se on niin kasvanut kiinni meidän niin kuin, vanhoihin ikäpolviin, että niin. tavallaan mä itse henkilökohtaisesti toivoisin siihen jonkinlaista muutosta. Joo, se on kyllä mielenkiintoinen. Tuo, painostus pitäisi loppua. Joo, se painostus on tosi inottava. Se, ei ole, se ei ole todellakaan mikään sellainen helppo päätös. Silleen, se ei ole ihan sama asia kuin vaikka jossain lukiossa valistit jonkun kurssin. Mm. Et otanko nyt tämän Psykologian filosofian sijasta. Se ei ole mikään tommonen todellakaan miehelle. Mm. Ää, sen pitäisi olla sellainen yhtä helppo. Mm. Mm. Sulle pitäisi antaa yhtäläiset oikeudet ja tietous mm. siitä siviilipalvelusjutusta. Siitä ei hirveästi puhuttu silloinakaan meidän siitä puhuttu. Ja tota, Se on vähän semmoinen vaiettu homma. Sinne menee vaan ne vässykät joidenkin mielestä. Joo. Tosi inhottavaa sen. Joo, ja sitten toisaalta niin siviilipalveluksessa niin pystyy meneen töihin johonkin. Mm. Se on arvokasta työkokemusta. Se on työkokemusta, jota on tosi vaikea nykyään saada. Palkka on, niin on. olematon, mutta se on työkokemusta, joka voi poikia sulle lisää tulevaisuudessa. Joo, siinä voi niin kuin ehkä löytää itselleen enemmän sopivia hommia. Mm. Öö, niin, se, toi on kyllä tosi nihkeä. Tämmöinen niin painostus, se on tosi inhottava tunne kyllä. Ja no sen... sanoisin, että kun sä, sä olet täysi-ikäisenä teet sen päätöksen, kun mi mm. mitä teet, niin unohda se painostus, ja se on mun mielestäni se on uskomattoman epäreilua, jos ruvetaan uhkailemaan ja no sä et mun poikani perkele, jos se et mene. <coughs> Tämmöisiä niin. juttuja on monissa eri asioissa. On. Jos jotain rikot jotain suvun perinnettä, niin sun nimi pyhitään testamentista ynnä muuta. Se ei, se on ihan uskomattoman epäreilua. Niin ja siis tosi outoa. No, fuck that oikeesti. Se on niinku ihan tosi boomer Jep. <laughs> Se, on, se boomer setti kyllä. <laughs> Joo. Mä, mä sanoisin, että te, niin kuin sä itse haluut, ja sä voit verrata siihen, että sä oot täysikäinen aikuinen, ja sä voit perustella sitä, jos mm. haluat. Jos sulla on perusteita, anna mennä, mutta ei sun edes tarvi selitellä sitä. Sä oot vastuussa itsestä, sä teet niin kuin sä itse haluat. Älä kuuntele muita. Ja siis sinne voi, totta kai sinne voi mennä itse kokeilemaan, jos haluu. Niin. Se ei ole välttämättä niin paha kuin monet luulee. Mm. Siellä niin kuin pärjää kyllä aika hyvin sillä ihan vaan, että kuuntelee ja tekee niinku käskitään tai sinne. Mm. Ja siellä voi olla ihan monelle se voi olla tosi positiivinenkin kokemus ja siisti Kyllä. kokemus ja näin. Saa jotain rytmiä ja rutiiniin elämään. Joo. Ei riitä miettiä mitään. Ainut ehkä mitä siellä oppii on just semmoinen niinku turhan paskan sieltä. Niin. Odottamista on pitää. Odottamista. Kärsivällisyyttä. Ja voihan senkin suorittaa aseettomana, jos, jos semmonen niinku ideologia ja oma maa Niin kai. Mä en osaa sanoa mikä niinku on hetkinen tilanne. Ainakin silloin pystyy. Joo. joo. Pidä pääs. Pidä pääs ja tee niinku, miten susta itsestä tuntuu parhaalta. Vaikka perhe on perhe, mut perhe on myös pahin. Niin on. <laughs> Oikeesti? On on. Niinku, pitäkää pään. Joo, kyllä se on, oli se mikä tahansa niinku ammatin valintakysymys tai menetkö armeijaan vai siviilipalvelukseen, niin pitää tehdä siten, miten itsestä tuntuu parhaalta. Se, Toi on niin kuin aika selkeä juttu mun mielestä. Tänä päivänä vuonna 2020, kuitenkin nykyään puhutaan niin paljon tasa-arvosta ja kaikesta, mm. niin tota, kyllä että sulla on ihan itse päätettävissä, että mitä sä teet. Toi on aika, silleen kun rupeaa miettiin, niin, niin kuin, no. Pikkumainen valituksen aihe, että et mene armeijaan. <hah> niin. Niiltä vanhemmilta ja suvulta. Tämä on kyllä Suomessa etenkin aika niin kuin, <hah> iso kysymys, että pitäisikö olla <hah> joku, pitäisikö sitä armeija olla ollenkaan, pitäisikö naisten mennä armeijaan, jne. Tämä keskustelu ei tule ikinä päättymään. Se ei tule päättymään. Mutta mä toivon, että muu asenteet muuttuu. Asenteet, joo, sen pitäisi kyllä muuttua ja ehkä niin kun selvittää vähän paremmin niistä asioista. Kyllä, antaa tasapuolinen mahdollisuus vaihtoehtoisillekin palveluksille. Joo. Hei, kiitos tuhannesti teille tämänkertaisesta. Kiitoksia kysymyksistä, jos niitä vielä tulee mieleen voimme tarjota vaihtoehtoista näkökulmaa, niin laita sähköpostiin apua, että e Kaksi jaksoa tulee vielä. No niin, two more episodes to go! Ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu tulevaisuuden suhteen. Kiitos taas kerran vielä tästä. Joo, oli mukava. Kuin myös. Ensi kertaan, ystävät. hei! hei. hei. ostan konsonantin. Sulla ei raha. Ei niin.